oikee plus ja nyppy 2 oikee plus. Ja nyppy vasen eri. Nyppy täys. 7. Pikku nyppy 5. Vasen K pyöree. 100. Oikee täys. 150. Pikku nyppy 6, pitkä nyppy 7, lyhyt vasen plus 8, oikee tiukka risteys. Vasen täys, 8. Hyppy 3, pitkä vasen tiukka hämää. 7. Oikee hidas risteys. Jatkuu. Oikee K. Ja vasen loiva. 5, vasen helppo. Ja oikee. Ja pikkunyppy 5, lyhyt oikee K. 100 oikee laita. Vasen helppo ja oikee täys. 8, vasen nopee. Eli vasen nopee, 3. Ja vasen eri yli, 2. Oikee tiukka, älä. Vasen hidas risteys. 6. Pitkä oikee hidas risteys. 4. Vasen plus jatkuu vasen nopee. Eli vasen plus jatkuu vasen nopee. 8. Nyppy täys. 100. Oikee eri, jatkuu oikee miinus, 7. Okay.